siis miettikää, 86, se oli ihan mieletön ajaa sillä ja se toimiko unelma ja 50 kilsaa pystyy ajaa ja latasin sitä silloin ihan normaalista sähköpistokkeesta. Okei, sit sä oot just samalla. Elikkä sieltä ensin luukku auki. Sitten mennä pollille sen siihen. Siihen sit sä tarvitsee tehdä ylös. No. Just näin. Ja se on siinä. Se on siinä. Ja sitten täältä näin, niin lataa autosinappia. Sit tarvitaan joku tunnistusväline. Mulla ei ole kyllä. Näin. Sitten mennään. Ne valot on valmiina. Ne tulee automaattisesti.